18. Te olette kuulkaa saapuneet nyt kolmipäiväiseen pelifestivaaliin, jossa tulette kohtaamaan niin pöytäroolipelaamista, larppaamista, kuin myöskin erilaisia figuuripelejä. Ja hei, totta kai meillä ohjelmistossa löytyy valtava määrä erilaisia kisoja, poppoturnauksia, historialliset tanssiaiset. Ja olitpa sä sitten mistä tahansa universumista tänne tullut. Olitpa sä Ropecon konkari, tai kenties ihan ensimmäistä kertaa sun elämäsi ekassa Ropeconissa, niin sä olet todella, todella lämpimästi tervetullut. Meikäläinen on Järvisen Tanja, teidän juontajanne tänään, huomenna gaalassa sekä päättäjäisissä. Ropecon on sellainen tapahtuma, joka on monella meistä kalenterissa ihan valmiina vuodesta toiseen. Tämä on yksi iso osa meidän elämää, yksi iso tätä meidän suomalaista ja pohjoismaista yhteisöä. Tänä vuonna Ropecon 2018 onkin saanut teemakseen elämän ja yhteisön. Nämä suuret sanat ovat paljon merkitystä sisältäviä. Varmasti jokaisella meistä herää erilaisia ajatuksia siitä, että mitä kaikkea sillä voikaan tarkoittaa. Roolipelaaminen, elämä ja yhteisö. Näiden sanojen valinnasta vastaa Ropecon järjestäjätiimi ja nyt Salo. Ja näiden sanojen takaa tuleekin meille avaamaan yksi pääjärjestäjistä. Toivotetaan lavalle tervetulleeksi isoin raikuvin aplodein Emilia Hjelm. Tervetuloa! Hei vaan kaikki rakkaat kanssaharrastajat ja lämpimästi tervetuloa Ropeconiin. Mun nimi on tosiaan Emilia Hjelm ja mä olen yksi tämän vuoden neljästä pääjärjestäjästä. Tänä vuonna Ropeconin teema on, kuten kuulitte, elämä ja yhteisö. Ja me pääjärjestäjät valittiin tämä teema siksi, että me haluttiin erityisesti juhlia yhteisöllisyyttä. Olen usein kuullut sanottavan mediassa, että talkoohenki on kuollut, mutta kun katsoo tätä Ropeconia, niin on se vähintään epäkuollut. Hommia me ollaan tehty tämän tapahtuman eteen jo yli vuosi. Kävijöille ehkä siitä eniten näkyy nämä ohjelmajärjestelyt, erilaiset turnaukset, kunniavieras. Mutta näiden lisäksi me tehdään kaikenlaista muuta, niin kuin kehitetään IT-järjestelmiä ja piirretään messukeskuksen pohjakarttoja ja johdetaan tiimejä ja leikataan ja julkaistaan tallenteita viime vuoden tapahtumasta ja kirjoitetaan mediatiedotteita. Mutta enimmäkseen me puhalletaan yhteen hiileen ja sitten sen jälkeen tilataan 200 viuhkaa ja 2000 tuolia. Tämä tapahtuma ei olisi yhtään mitään ilman yhteisöä, ja se yhteisö, hyvä yleisö, se ollaan me. Se on sinä, se on minä, ja tuo tyyppi tuolla, me ollaan se. Jokaisella on täällä paikka, ja jokainen on tosi tärkeä. Ja me halutaan, että tämä tapahtuma on kaikille turvallinen ja hyvä. Mun oma tarinani Ropeconissa on sellainen, että mä tulin vuonna 1999, mun ensimmäiseen Ropeconiin ilman, että mä tunsin täältä yhtään ketään. Mä menin vapaaehtoiseksi narikkaan ja mulla oli niin hauskaa, että mä innostuin siitä ihan valtavasti. Sitten mä tulin uudestaan ja sitten mä tulin uudestaan ja tässä mä oon vieläkin. Ja pelaaminen harrastuksena, niin kuin te varmasti kaikki tiedätte, se on aivan huippu ja se vie mennessään. Mutta se syy, syvin syy, miksi mä jäin ja miksi mä oon täällä, on ne ihmiset. Ne on se liima, joka sai mut jäämään. Kaikki uudet ystävät, nyt myös vanhat ystävät, yhdessä jaetut kokemukset, näistä ympyröistä täällä, näistä harrastuksista, on löytynyt mun läheisimmät ystävät ja myös puoliso. Tää on mun koko elämä. Ja toivon, että se on myös teille niin. Tällä puheella toivotan teidät tervetulleeksi 25. Ropeconiin. Pelataan yhdessä, pidetään hauskaa, jutellaan tuntemattomille, solmitaan uusia ystävyyssuhteita, tanssitaan diskossa, hypitään pomppulinnassa, kisataan keppihevosturnajaisissa ja tutkiskellaan
rohkeasti uusia juttuja ja tehdään kaikki yhdessä työtä näiden harrastuksien eteen ympäri seuraavan vuoden yhdessä ja erikseen, jotta me päästään viettämään yhdessä myös 50. Robecon. Kiitos. Valtava kiitos Emilialle pääjärjestäjien puheesta. Toden totta, siis elämä ja yhteisö. Mutta hei, jos me puhutaan yhteisöstä, niin minkä ihmeen takia mä täällä höpisen, koska me kaikki ollaan se yhteisö. Mä haluaisinkin kuulla, että mitä juuri tämä porukka, joka tänne on nyt saapunut, mitä ajatuksia teillä herää tuosta meidän teemasta? Elämä ja yhteisö. Isoja sanoja. Mitä sulla tulee mieleen? Mä hyppään kuulkaas nyt sinne sekaan, ja mä huomaan, että siellä esimerkiksi osa porukasta yhti sillä tavalla, katso muualle, mä oon jäänyt pensassa, ei kukaan näe mua, mutta mä aion etsiä teistä sieltä pari kappaletta. Ja mä kysyn teiltä, että mitä sulle tulee mieleen tästä teemasta, ja mitkä on ne tärkeimmät jutut sulle tämän vuoden Robeconissa? Noniin, sit syvä sukellus. Ja jos susta tuntuu, että sulla on sanottavaa, niin sä voit nostaa vaikka kättä ylös. Muutoin mä nimittäin rupean vaan täältä nappailemaan jonkun. Ihanaa, miten ihmiset kattelee poispäin. Hei, tuolla osoitellaan rohkeaa rokansyöjää. Täällä kaveri bustas, mutta mä bustaan nyt tämän bustaajan. Hei, hei, moikka. Mikä sun nimi on ja mistä päin tuut? Joonas Suokko Vaasasta. Moikka. Mitä sulla herää mieleen tuosta meidän teemasta, elämä ja yhteisö? Kristus, kysyt niin vaikeita kysymyksiä. Ihan tämmönen perhe, me ollaan yksi iso perhettä täällä melkein. Ja ei siellä, että just kavereita tullaan täällä tapaamaan. Mullakin tässä on niin kuin, täällä Helsingin muuttanut, yksi Turkuun muuttanut tässä mun vieressä, niin nämä on just tämmöisiä niin kuin, yksi paikka, missä aina kokoonnutaan sitten. Niin. Yhdenlaiset kokoontumisajot tavallaan. Sanotaan vaikka näin. Ihan mahtavaa. Entä onko sulla joku tietty ohjelmanumero, mitä sä odotat tällä viikonlopun, vai ootko tullut sillain avoimin kortein? Yritän päästä larppaamaan, katsoa jos pääsis vaikka johonkin hyvään ropeen mukaan, johonkin semmoisen outoon ropeen. Ja sitten täällä on ihan mielenkiintoisia puheitakin, niitä nyt ainakin yritän kanssa päästä. Täällä on, tää on kaikkea kivaa. Se on ihan totta. Hei, kiitos kun olet tullut Robeconiin. Annetaan taas uploadit meidän rohkealle yhteisön jäsenelle. Mitä muita ajatuksia herää elämästä ja yhteisöstä? Din, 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 din. Meillä on täällä itse asiassa nakitettuna nyt juuri yksi meidän ohjelmajärjestäjistä. Moikka Ama! Moi, sä lupasit, että sä et tee näin. Oho! Ei kannata luottaa mihinkään, mitä mä sanon. Mutta oikeasti, millaisia ajatuksia sulla herää meidän teemasta? No itse asiassa varmaan aika samanlaisia kuin mitä tässä aikaisemmin jo mainittiin, koska larppaaminen, joka on mulle hyvin rakas harrastus, on tutustuttanut mut tosin moniin ihaniin ihmisiin, jotka asuu ympäri Suomen maan ja en mä pääse tapaamaan heitä ihan niin usein kuin mitä toivois, niin täällä se toteutuu tosi mukavalla tavalla. Et se on kyllä yksi niinku ihan ehdottomista ykkösasioista Robeconissa mulle. Mitkä ohjelmanumerot on sulle tärkeimpiä? No mä rakastan puheohjelmaa. Mä käyn liian vähän niin kuin pelaamassa varsinaisesti. Mä käyn kuuntelemassa paljon puheohjelmia. Nyt en ole ehkä ihan niin tarkasti vielä korvamerkinnyt, mutta ehkä mä saan jotain vinkkejä tähän kavereilta tai jotain. Niin. Kiitoksia tästä. Annetaan taas aplodit meidän rohkealle yhteisön jäsenelle. Kiitos! Ai vitsi, tää on niin kiva tulla tänne ihmisten sekaan sillä, koska tää on se juttu. Niin kuin tässäkin niin kuin molemmat edeltävät sanoi, että se tärkein juttu täällä Robeconissa, niin se on ihmiset ylipäätään. Ja hei, meillä on täällä vielä yksi innokas. Moikka, kuka oot ja mistä tuut? Mä oon Aslan Pohjola, mä tuun Tapanilasta. Tervetuloa. Mitä ajatuksia sulla heräsi tästä meidän teemasta, elämä ja yhteisö? Onko vähän liian iso ja filosofinen kysymys tähän väliin? No, kyllähän mä tunnen siis yhden filosofin, mutta... Okei, mitä kaikkia juttuja sä oot menossa tekemään tänä viikonloppuna? Mä oon menossa mä ainakin bofferoin, sit mä ehkä menen Sienivan velhoon, sitten mä menen johonkin harniskanäyttelyyn, sitten mä syön, sitten mä teen jotain, sitten mä syön, sitten palataan lauantaihin,
sitten lauantaina mä en muistakaan mitä mä teen. Ei hätää. Se on vasta huomenna. Ja sunnuntainakaan mä en muista mitä mä teen ilman mun muistiinpanoja. Onko sulla oikein muistiinpanot? On. Ei vitsi, sä oot kyllä niinku nyt todellinen Ropecon kävijä. Hei, ihan valtavat aplodit meidän super Ropecon kävijälle. Kiitoksia. Haluatko sanoa terkkuja jollekulle? Mä en tiedä, ketä tänne vielä on tullut. No mut ehkä sä tapaat jonkun kivan tyypin vielä. Hei, kiitoksia. Näin me ollaan kuultu meidän yhteisön ääntä, mutta tämä meidän yhteisö, sehän ei ole pelkästään täällä messukeskuksessa tai Suomessa. Ei, tämä yhteisöhän yltää ihan koko maailman ympäri, merienkin ylitse, sillä roolipelaajia löytyy ihan ympäri maailman ja me kaikki ollaan tätä samaa porukkaa erilaisissa pienemmissä ja isommissa kuppikunnissamme. Merien ylitse meille on saapunut yksi tämän yhteisön jalokivi. Tämä kyseinen jalokivi on myöskin päässyt Ropeconin 2018 kunniavieraaksi. Hän on pelien suunnittelija, hän on kirjoittaja ja hän on työstänyt muun muassa tällaisia pelejä kuin Sig, The City Between, Dialect, Threadbare sekä Misspent Youth, Sell Out With Me. Kyseinen kunniavieraamme on myöskin erittäin tunnettu omasta podcastistään Backstory. Ja tässä Backstoryssa on nimenomaan tämmöinen yhteisöllinen henki, sillä Backstory-podcastissa haastatellaan erilaisia pelialan tekijöitä ja pohditaan siitä, että mistä tässä kaikessa oikeasti onkaan kyse. Kunniavieraamme saapuu merien takaa Kanadasta ja nyt hyvä yleisö, toivotetaan aivan valtavin aplodein tervetulleeksi vuoden 2018 kunniavieras Alex Roberts! Hello! And welcome, welcome! Thank you. It's nice to meet you. Thank you, everyone. So I've only learned one word of Finnish. I promise I have tried to learn more, but the only thing that's really stuck and that I've used the most often is kiitos. Yeah. And it's a good word to know. I think it's about 90% of what I need because everyone that I've met has been so kind and so welcoming and so excited. I really do feel already that Ropecon is a very special community. And I know that I was invited here to share with you some of what I have, whether that's, I don't know, a little bit of knowledge and a little bit of experience. But I feel like I'm the one in sponge mode. I'm the one taking in and absorbing everything that you have been building here and all the energy that you have here. So I just want to learn and I just want to get to know all of you. So. Kiitos again for having me here. Kiitos. May I ask you something? I have to tell you, we didn't meet before this, so this is everything extempore. Like, we are creating this right now. And sorry for my, we say it, rally English. Oh. So if I don't know some word, then we have a game that I say it in Finnish, and then you try to guess what it means in English. Sounds pretty fun. It's a good game. I've played worse games. I bet you have. Hey, how did you feel when you heard that you would be the guest of honor in Ropecon? Well, it took me a few minutes to feel anything. I sat there for a few moments, and then I got on the floor and hung out there for a while. And then my friend James D'Amato from the One Shot Network, I was at his place, and I told him what I'd just been invited to and the role and that I would be going across the ocean to this wonderful country very far away. And he said, Alex, that's so exciting. And I said, oh, excited. Yeah, excited. That's the thing to feel. And then I got very, very excited. So it took you a while, but how are you feeling now that you are here? Man, I am in a very good place right now. I actually feel surprisingly chill.
The guest of honor team, who has been wonderful in general, I think they had a very good strategy by just showing me around Helsinki and giving me so much wonderful food and good coffee. Oh my God, really good coffee. And sights and sounds and art galleries that now I'm just totally blissed out, so I'm very manageable at the actual con. That's wonderful. They give you a tour. Should we give them an applaud? Yes. Yes, please. Absolutely. Applaud it, meidän kunniavierasjärjestäjille. Huikeeta työtä. You are going to host some programs in Ropecon. Yeah. What kind of programs are you going to Well, so the first talk that I'm giving is actually later tonight at 7, and it's called The Podcaster's Guide to Role-Playing. And it's all about interviewing skills and being a great role player, being a good GM, being a good LARPer, and how those two are, in my opinion, almost the same thing. You know, we're talking about people in community, and I think when it comes to opening people up and being curious about other people and sharing the spotlight, you know, the more that we focus on that, I think the more fun we'll have and the better community will be. So if that's something that interests you, you might want to check that out. And then tomorrow, I'm doing a presentation on the design process behind Starcrossed, and I'll give you a little hint about what it's about, and it's about how I didn't design it. And you don't have to design your game. You can just make it. That's something I must hear, because it sounds so like, what? When you say you have to undesign something that is kind of so designed, I'll be there. Oh. And you'll be there too, won't you? It's a big crowd, I don't know. So, the theme of this year is life and the people around it. Mm-hmm. What does those means mean to you when talking about role-playing? When I think about community, the first thing I think about is who's gonna show up when you have to move apartments? Who's gonna be there to feed your cat when you go away for the weekend? Who are you going to call when your partner dumps you? And we don't meet friends doing those kinds of things. Those things are really hard and sometimes kind of a bummer. We meet them doing the things that we love and the things that are fun. But the nice thing about sharing really joyful times with people is that then when the hard times come along, we've got really, really good folks who know us and who care about us and who trust us and all the reverse. Folks that we trust and who we love and who we would haul a couch up 3 flights of stairs for. So that's kind of what I think. That's life. And maybe some people will find this weekend that someone special in here. I think so. I hope you'll meet wonderful people in here and you'll have a nice time in here. And now, please give her a big, big applaud, Alex Roberts. Kiitos. Menkää siis ihmeessä mukaan Aleksin erilaisiin ohjelmanumeroihin. Siellä on luvassa niin paneelikeskustelua kuin puheohjelmaa. Ja myöskin päästään tosiaan katsomaan tämä Starcrossed-pelin pelautusta. Se on myös semmoinen, mitä ainakin itse odotan tosi mielenkiinnolla, koska kun katselin vähän videoita siitä, että mistä pelissä on kyse, niin tuli semmoinen, että miten toi käytännössä lähtee oikeasti toimimaan, että kun pelataan jotain niin tunteellista. Starcrossedista lisää tietoa, niin voitte käydä nappaamassa netistä tai sitten mennä suoraan niihin puheohjelmiin. Sitä ohjelmatarjontaa täällä Ropeconissa on aivan valtava määrä, ja tämä on tämä haastava osuus avajaisissa, että nyt pitäisi sitten nostaa esiin sieltä niin kuin niitä parhaimpia täkyjä. Mä veikkaan, että tästä yleisöstä täällä on valtaosa niitä, jotka on sillä, että niillä on suorastaan jo aikataulu valmiina, että minä menen tonne. Mulle ei tarvitse enää kertoa mitään, koska mä tiedän jo kaiken. Ja sitten on varmasti niitä, jotka on tullut mahdollisesti vasta tänään päättänyt, että hei, lähdenpäs muuten Ropeconiin, mitähän mä siellä teen. Joten mä poimin tältä nyt pari sellaista juttua erityisesti niille, jotka on ehkä vielä vähän ulalla, että mitä tekisi ja mistä saisi apua siihen päätöksentekoon. Meillä ihan ensimmäisenä tänään on alkanut ohjelma jo aamulla, mikä on poikkeuksellista, sillä Ropeconin ohjelmahan alkaa yleensä näin vasta iltapäivällä, mutta ihan uutena täkynä Ropeconissa on ollut akateemista ohjelmaa. Akateeminen ohjelma pidettiin tosiaan aamulla, se oli erillisellä sisäänpääsylipulla ja siellä on tosiaan
pohdittu pelitutkimusta ja tutkimustuloksia. Ja todella toivon, että tämä akateeminen ohjelma, että päästään sieltä nappaamaan vielä vähän myöskin kuulumisia jossain kohtaa ja päästään myöskin jatkamaan tätä nyt aloitettua perinnettä. Akateeminen ohjelmahan on mukana jo Suomessa aika monissa koneissa ja nyt sitten vihdoin myöskin Ropeconiin se saatuja. Toivottavasti akateeminen ohjelma pysyy menossa mukana. Tämän akateemisen ohjelmapuolenhan meille tarjosi Tampereen yliopiston Game Research Lab sekä myöskin puheenjohtajana toiminut professori J. Tuomas Harviainen. Kiitoksia heille akateemisesta ohjelmasta. Kun niitä ohjelmanumeroita nyt lähtee valkkaamaan, niin yksi rauhallinen paikka, missä niitä voi valita, on esimerkiksi Turvasatama. Turvasatamassahan pääsee muun muassa tutustumaan uusiin ihmisiin. Se on loistava paikka ensikertalaisille. Siellä pääsee muun muassa tapaan uusia konikavereita. Sieltä saa vähän suunnistusapua tapahtuma-alueelle. Ja jos haluaa, niin sieltä saa vaikka ihan kaverin mukaan. Et jos joku ohjelma kiinnostaisi, mutta ei oikein uskaltaisi yksin lähteä, niin käykää Turvasatamasta, eli tästä Halli Kolmosesta, niin hakekaa sieltä itsellenne kaveri mukaan seuraamaan ohjelmaa. Ja mikäli teidän puvulle vaikka sattuu jotain, että joku sauma repeää, niin ei mitään hätää, ryntäätte suorinta tietä, vaan Turvasatamaan. Sieltä löytyy nimittäin tämmöistä cosplay ensiapua, niin että saadaan sitten puku taas hetkeksi kasaan. Turvasatamaa järjestää Nörttitytöt ry. Siinä Turvasataman kohdilla on myöskin lähtöjä tämmöisille Ropecon esittelykierroksille, eli meillä on tämmöisiä omia koniitteja, jotka lähtevät kierrättämään ensikertalaisia, ja hei, kokeneet on myös ihan yhtä tervetulleita katsomaan, että mitäs kaikkea täällä nyt oikeastaan tapahtuukaan. Nämä Ropecon esittelykierrokset ei tietenkään maksa yhtään mitään, sieltä löytää uusia kavereita. Lähtö on siitä Turvasataman kohdilta, ja tämä on tänään muun muassa tuossa ilta seiskalta, niin silloin olisi seuraava tällainen Ropecon esittelykierros. Kokemuspisteitä pitää tietty kerätä, koska me ollaan roolipelaajia, totta kai me kiinnostetaan pisteistä. Ja tuolla kokemuspisteellä pääsee muun muassa pelaamaan kortti, lauta ja miniatyyriä roolipelejä. Ja sieltä löytyy myöskin uusia julkaisuja, joita vähän niin kuin nyt testi ajetaan näiden pelisuunnittelijoiden puolesta. Eli te saatte nyt olla sitten tämmöisinä koeyksilöinä tuolla kokemuspisteen peleissä. Kokemuspisteessä pääset myöskin pelaamaan skenaariokilpailun pelejä. Skenaariokilpailun ideana oli se, että Ropecon haastoi erilaisia pelin tekijöitä, että nyt tehkää meille lyhyt, noin tunnin mittainen roolipeli, jonka teemana on elämä ja yhteisö. Näistä mukaan hakeneista on nyt sitten valittu pelit, jotka pelautetaan tuolla kokemuspisteellä ja tuomaristo pisteyttää ja lopulta sitten saadaan myöskin voittaja, kuka onkaan vuoden 2018 skenaariopelin luoja. Käykää hei kokemuspisteellä pelaamassa ja testiajamassa näitä huikeita skenaariokilpailun osallistujia. Sen lisäksi, että on tosiaan tämä skenaariokilpailu ollut ja siihen haettu ja nyt enää vaan tuomariston pisteytystä odotellaan, niin niitä kisojahan meillä on täällä aivan valtava määrä. On pofferiturnauksia, on muun muassa Munskinin SM-kisat, mä haluan päästä katsomaan sitä. Se on myöskin hei koko perheen ohjelmaa, sopii lapsille. Mä kyllä vähän ihmettelin, että ne pelit, joita mä oon Munskinista pelannut, niin ne ei ehkä olisi ollut kyllä ihan perheystävällisiä, mutta hei pelaajat kukin tyylillään. Jos taas haluat nauttia vaikka kulttuuria, niin totta kai voit tulla tanssimaan tanssiaisiin tai sä voit nauttia myös musikaalista. Meillä on nimittäin sunnuntaina kello 14 luvassa Vaikeinta on vapaus -musikaali. Ja tässä musikaalissa aiheena on draamaa suoraan Englannin vanhoilta päiviltä. Toi kyseinen musikaali, niin siitä sanottiin vähän näin, että se ei pakosti ole koko perheelle, tai jos voimasanat on ihan ok, niin sit sinne voi tulla ihan kaikki. Eli jos voimasanat ei pelota, niin tervetuloa Vaikeinta on vapaus -musikaaliin sunnuntaina kello 14. Kaikkea tätä ohjelmaa kun kertyy, niin jossain kohtaa tulee myös se fiilis, että nyt ei jaksa, vaan mä haluan istua alas ja maata. Se on ihan ok, koska sä voit ottaa silloin striimin päälle. Sä voit ottaa hyvän asennon ja pistää Ropecon striimiä. Ropecon striimin sä löydät, kun sä meet YouTubeen ja haet sieltä Ropecon, niin sinne striimataan niin puheohjelmaa kuin myöskin täältä spektaakkelisalista ja muutamat kilpailutkin. Siellä on muun muassa lauantaina striimattavana Vampire The Eternal Struggle Grand Prix -finaali. Ja se kannattaa seurata sitten vaikka siitä kivasta löhöasennosta striimin kautta. Ohjelmajärjestäjä on tänäkin vuonna saatu ihan huikeat määrät ja
Mä haluan toivottaa kaikille ohjelmajärjestäjille paljon onnea ja paljon tsemppiä kaikkiin jännittäviin ohjelmanjärjestyshetkiin, break a leg. Ja nyt mä toivonkin, että hyvä yleisö, annetaan valtavat aplodit kaikille meidän ohjelmajärjestäjille. Suuren suuri kiitos kaikille. Ja nyt ei me ole tultu tänne istumaan, eihän, ei olla, vaan me ollaan tultu tänne nauttimaan siitä ohjelmasta. Joten nyt otatte kuulkaas oikein kunnon asennon ja äkkiä otatte sen kännykkänne tai tablettinne, selaatte, mitä seuraavaksi alkaa, ja te ryntäätte sinne ohjelman pariin. Nauttikaa tästä 3 päivästä, sillä tää menee huijauksessa. Tervetuloa Ropeconiin 2018! Nyt täytyy pukeutua ja boffot terottaa.